Et mä oon kuollut vikaan veiviin, niin kaikki on hyvin. En oo vielä kuollut siihen. Juu. Jos sä kuolet siihen, niin kaikki ei oo hyvin. No ei kaikki ole hyvin. Ei! No niin, no vittu. Herran jumala, se oli lähellä. Ei saa kuolla. Joo, ei saa. Ei. Joo. Ei. Ja niinku 240 fps. Mä haluaisin nähdä joku vetäs. Joo, itekin. Go. This attempt is dedicated to Troon Sahur. Vittu, se oli viime yritys, sitäkin uutta. Ei se lasketa. No niin, no Okay, this attempt is dedicated to Milton Friedman. Ei, sehän on vittu joku vittu monetaristi. Hyi. Okay, this attempt is dedicated to my girl. Vittu, jotakin oikeaa, joka joskus nähdään. Homo dedication. No vittu, hyi. Okei. Digi. Luke from 97. Joo, ja Suomen unluckiest Victor. Kuolin 6 kertaa, pääsin 7. 6-7.